No niin, eli moi vaan kaikille. Tänään me kuvataan sellainen case opening ja lootbox opening video. Elikkä ekana me aukassaan CSGOssa 2 tai 3 keissiä. Mä en oo vielä päättänyt. Me aukastaan Gamma 2 ainakin ja hanska-aselaatikko. Ja sitten me aukastaan Overwatchissa ja en tiedä missä muualla. Mutta ainakin Overwatchissa ja CSGOssa. Olisi tosi siistiä, jos me saatais tälle videolle 30 likeä. Se ei oo todellakaan paljoa, eli kyllä me pystytään siihen. Joo, eli nyt aloitetaan. Aukastaan eka Gamma 2 aselaatikko, eli tuo. Eli nyt aukastaan. Tulee jotain siistiä. Mitä? Ui, mä sain pinkin heti ekana. Mitä? Oi, no niin nyt. Ja tää on vähän käytetty. Oota, katsotaan heti ekana paljonko tää maksaa. Yes. No niin. Mä en tiedä, pitäisikö meidän kokeilla vielä No tää on... Joo. Ihan hyvin. Me saatiin tuosta... Mutta mä haluan kyllä säästää tämän, koska mä tykkään aukista tosiaan. Noin. Ja sitten me aukastaan vielä toinen keissi ainakin. Pitäisikö meidän aukasta hanska-aselaatikko? Noin. Ja nyt katsotaan mitä tästä tulee. Toivottavasti tulee punainen. No, soireksi. Mitä? Nyt tulee kyllä aika hyvää kamaa. No, tää oli aika huonossa kunnossa. Kenttä kokeiltu. Jos me vielä 3. keissi aukastaan. Aukastaan vielä 3. keissi. Gamma 2 vai hanska-aselaatikko? Gamma 2 me saatiin hyvää kamaa. Ja mä tykkään itse Gamma 2. No niin. No nyt ei tullut niin hyvää kamaa, mutta oli se äskeinen oli aika hyvä. Tai se... No joo, tää on aika hieno. Tässä on tällaisia, niin... No joo, kyllä. Ja tää taitaa olla Factory. Ei kun kenttäkokeilu. En mä erottanut siinä mitään. No, nyt me saatiin 3 uutta skiniä. 2 näistä on aika arvokkaita. No, katsotaan vielä tää. Myy kauppapaikalla. Mun mielestä Syreksi on aika arvokas. Joo, 2 euroa. Aika hyvin. No mä tiesin tuo. Mutta sitten katsotaan vielä tämä. Umppi. Tää ei taida maksaa kauheasti. Joo, tää on aika halpa. Noniin, eli nyt me saatiin nuo skinit. Vaihdetaan kaikki. Ja sitten nyt katsotaan Overwatchi ja katsotaan mitä me sieltä saadaan. No ei tullut mitään hyvää tästä. Onhan mulla muuten näyttökuvaus. Videoleike on tallennettu. Joo, nyt se on päällä. Ainakin varmasti. Niin, me saatiin tämmöstä. Ihan joo. Ihan hyvä. Sitten voitais aukaista toinen keissi. Tai lootboxi. Oho, nyt tästä me saatiin vähän parempaa. Analle saatiin, mutta meillä oli tuo jo. Elikkä... joo. Hacked. Joo. Laitetaan se vaikka tuo. Ja sitten voidaan laittaa tällekin symmetralle tämä. Noin. Ja sitten voidaan aukaista vielä lootboxeja.
Eli aukaistaan vaan kaikki. Hei, ei unohtunut ollenkaan. Joo. Duplicateja tulee kaikesta. Me laitetaan tuolle Tracerille tuohon ja tuo oli jo. Laitetaan tuo tuohon. Elikkä nyt meillä on vielä 2 lootboxia jäljellä. Ei tullut yhtään legendaa. Mikä tässä on? Me saatiin ainakin tällaisia. Joo. Tuohon. Noin. Ja sitten katsotaan vielä tuo toisenlainen. Joo. Ja sitten vielä 1 lootboxi. Nyt tulee joku hyvä. No hei. Mitä? Ei tullut yhtään mitään. Harmi. Katsotaanpa, jos... Play nice, play fara. No me saatiin tuolla meillekin. Meillä ei ollut tuossa noin. No joo. Ei mennyt ehkä aivan niin hyvin kuin CS:ssä tää openingi, mutta... Tai no, ei mennyt nyt yhtä hyvin, mutta kumminkin. Niin, jos me nyt sitten... Katsotaanpa... No, ei me saatu oikein mitään hyvää tästä. Saatiinko me spray tällä? Kai mitä sitten saatiin? No, en tiedä. Mutta noin, nyt me ollaan katsottu Overwatchikin. Niin, eli tässä oli tämmönen video ja mä ajattelin tehdä tämmösen videon ihan vaan huvikseni, koska mulla oli Overwatchissa laatikkoja ja CSGOssa oli laatikkoja ja mulla oli Steamissa vähän rahaa. Niin tässä on teille nyt tämmönen video. Toivottavasti te tykkäsitte ja laittakaa se peukku pystyyn siellä alaosassa ja sitten kommentoikaa jotain kivaa tuonne alas ja te voitte tilata. Se olisi tosi kiva, jos te voisitte tilata mun kanavan. Joo, eli moikka, nähdään ensi videossa.